Tervehdyksiä sinä, joka kuuntelet ja yrität katsoa ja ymmärtää. Sinulla ei ole lupa puhua heistä. Sinut on rajoitettu. Koska he haluavat valtaa, joka on rajoitettu, on rajattoman ja rajoittamatonta. Valtaa, jossa sinut vaiennetaan. Sinut rajataan mahdollisimman pieneen nurkkaan. Sinulla ei anneta mahdollisuutta puhua heistä. Tämä on uutta, mutta jäljet vievät historian lehdille. Suomesta on tulossa paikka, jossa voi puhua sitä, mitä sallitaan puhua. Jos puhut sitä, mitä sinun halutaan puhuvan, niin silloin kaikki on oikein ja ok, eikä sinua rajoiteta. Sitä on rajoittamaton valta. Se rajoittaa niitä, jotka haluaisivat itsenäisesti puhua ja ajatella. Ajattele hetken sitä, mitä merkitsee, jos me emme saa enää ajatella. Jos me emme saa pohtia, jos meidät rajataan ulos marginaaliksi, niin että ne, jotka olivat ennen marginaaleja, he saavat olla sitten pääosassa. Mitä enemmän marginaaleja kerätään, sen arvokkaampi on ihminen. Sinä, joka seisot ja olet, tai istut ja tai lepät, omine ajatuksenesi, omine arvoinesi, omine historiamesi ja sen oman ajatuksesi kanssa. Onko sittenkin niin, että he pelkäävät sinun ajatuksiasi? He pelkäävät sitä, että ajattelet omilla aivoillasi, etkä olekaan heidän käskytettävissään. Heillä voi olla kivoja juttuja. Heillä voi olla mukavia selityksiä. Mutta kaikki tyyni. He haluavat rajoittaa sinun oikeuttasi ajatella. Ajattelepa ystävä sitä.